Moikka. Aina sattuu, kun tapahtuu, sano masokisti. Eli tällä viikolla aika paljon on täällä politiikassa tapahtunut, eli ei tarvitse BenTVn tehdä tikusta asiaa, kuten Taku teki. Ensimmäisenä ajattelin käsitellä Juho Saaren vetämän eriarvoisuustyöryhmän työtä ja demareiden suhtautumista siihen. Nimittäin viikolla Juho Saaren vetämä ja huippuasiantuntijoista koostunut työryhmä jätti mietintönsä ja siinä he esittävät eri keinoja eriarvoisuuden vähentämiseksi. Suomihan on maailman paras maa ja viikolla selvisi, että Suomi on myös maailman onnellisin maa, mutta silti totta kai meillä on aina paljon tehtävää, jotta voisimme kaikkien suomalaisten tilannetta parantaa. Saaren työryhmä teki monia ehdotuksia, esitti perustellusti, että meidän sosiaaliturvajärjestelmän pitäisi olla yksinkertaisempi, virtaviivaisempi ja kannustavampi. Ja näihin toimiin tullaan tarttumaan, pääosa varmasti jää pohdittavaksi seuraavan hallituksen aikana. Mitä teki demarit? Ne teki oman ohjelman, no, mutta se on ihan hyvä. Mutta se ohjelma, sen hintalappu on 850 miljoonaa euroa. Eli demarit esittää sen oman varjo-ohjelmansa rahoittamiseksi veron kiristyksiä 850 miljoonalla eurolla. Tämä demareiden veronkiristysohjelma on kyllä semmoinen yrittelijäisyyden kuristusohjelma. He esittävät kiristettäväksi ennen kaikkea yrittäjien, mutta myös asiantuntijatehtävissä toimivien palkansaajien verotusta. Kuitenkin meidän pitäisi nämä asiantuntijatehtävissäkin toimivat palkansaajat saada pysymään Suomessa ja motivoituneina työhönsä, koska heidän työnsä tuottaa paljon hyvää ja tulosta myös meille kaikille muille. Tämä kertoo demareiden ajattelusta. Veroja voidaan kiristää sadoilla miljoonilla ja he luulevat, että siitä ei ole mitään vahinkoa. Kun tämän hallituksen suuri tarina on ollut se, että talous kasvaa, työllisyys paranee ja eriarvoisuus sitä kautta vähenee, niin demarit ilmeisesti ajattelee, että sillä veropolitiikalla, jota me on tehty, kevennetty työnteon ja yrittäjyyden verotusta, ei muka olisi ollut mitään merkitystä tämän myönteisen talouskehityksen kannalta, jonka perusta tietenkin tulee siitä, että maailmassa ja Euroopassa talous voi paremmin. Lintu lenti oksalla ja oksalla ja oksalla ja sanoi niitä näitä. Toinen tällä viikolla paljon huomiota varsinkin radiossa ja televisiossa Yleisradion toimesta saanut asia on turkulaisten professoreiden tutkimus siitä, että Suomen suhtautuminen irakilaisiin turvapaikanhakijoihin tiukentui pakolaiskriisin seurauksena verrattaessa vuosia 15 ja 17 toisiinsa. No, tätä on 6 turkulaista tutkijaa nyt sitten tutkinut, mutta lopputuloksessa ei ole mitään yllätystä kenellekään, jotka ovat asioita seuranneet, eli että Suomen linja soveltamiskäytäntö maahanmuuttovirastossa tiukkeni ennen pakolaiskriisiä olleesta tilanteesta pakolaiskriisin jälkeen olleeseen tilanteeseen. Mutta paljon mielenkiintoisempaa olisi ollut selvittää, miksi näin kävi, mutta sitä nämä tutkijat eivät ole katsoneet aiheelliseksi. Mutta siihen löytyy Yleisradion oma toimittajan selvitys muutaman päivän takaa, miksi 21 000 irakilaista haki turvapaikkaa juuri Suomesta. Ja tässä kappaleessa 6 sanotaan sanatarkasti näin, sitaatti. Vielä vuonna 2015 Suomen turvapaikkapolitiikka oli pohjoismaisittain löyhää, sitaatti kiinni. Eli ennen pakolaiskriisiä Suomi oli sallivampi, löyhempi turvapaikkapolitiikan maa kuin esimerkiksi Ruotsi, Tanskasta puhumattakaan. Tämä selittää sen, että tuhannet ja taas tuhannet irakilaiset kulkivat halki Tanskan, halki Ruotsin ja päätyivät nimenomaan Suomeen. No, kun Ruotsi on sallivan maahanmuuttopolitiikan mallimaa ja Suomi oli vielä sitä sallivampi, niin on kai aika luonnollista, että Suomessa haluttiin politiikka ohjata lähemmäksi sitä politiikkaa, mitä Ruotsi, puhumattakaan muista Pohjoismaista ja Euroopan maista, soveltavat. Tämä tietysti, tämä Yleisradion oman toimittajan selvityksen tulos, oli se syy, miksi tulkintalinja tiukentui. Ei muuta tällä kertaa.
Voikaa hyvin, moi! Ai niin, vähän niin kuin Kolumbossa. Vielä sanon, että me emme hyväksy 400 euron tukea sähköfillarien hankintaa, vaikka kävelyä ja pyöräilyä pitää edistää, mutta pitää keskittyä olennaiseen. Ei muuta. Moi.